Veikko pikkumyy ja Muumipappa esiin. Silloin laulua aloittelut tuokioon, Kämumilaaksoon, Kämumilaaksoon. Muumitta. Salama iskee tulta. Niiskuneiti, katso! Oi, viimeinen myrsky on viskonut rannalle kaikenlaista roinaa. Olisikohan joukossa kaljaa? Hei, mennään katsomaan. Odottakaa hetkinen. mitä varten? Pikkumyy on kakalla, sillä on iso ripuli. Joo, paras odottaa, että sopu säilyy. Kauanko sillä läskillä kestää? Ehkä 20 vuotta. Hei, lähdetään hakemaan pikkumyytä. Ripuli kakkapöntöltä. Juu. Hei, missä Myy on? Mikä kiire teillä nyt on? Myyn pitäisi olla ripuli kakalla. Tässähän oli hetki sitten. Vai niin? Miksei pikku Myy pysy sanassaan? No. Ai. Myy, oletko siellä? Lähdetään jo rannalle. Mitä on sattunut? Onkohan Myy ulkona? Minun vuoroni koputtaa. Mitä aiot? Jättäkää asia minun huolekseni. Olkaa valmiita lähtemään juoksuun ja kovaa. Niin!